Yks ihmiset. Sellaista vaan, että tätäkin peliä pelataan vihdoin. Tänään on 8.10. ja viimeksi mä olin pelannut tätä, tai siis tää peli on tallennettu 27.9. Se on hetki tullut väliin, että ei ole tullut tätä pelattua, mutta joo, mun täytyy nyt miettiä ensin, mitä mä oon tehnyt tässä viimeksi. Meillä on täällä muutama kaupunki, meillä on tuolla yksi kaupunki ja siellä on Explorer. Okei, sit meillä on paatista tulossa tänne ja meillä on todennäköisesti, olisiko täällä vai täällä jotain kaupunkeja, mitä me meinattiin tehdä. Jeps. Otetaan jostakin. Teatteri. Meillähän oli toi luisäksiive, joka uhkaili meitä jatkuvasti. Eikös se niin ollut? Me ollaan riflingiä tekemässä, niin sen jälkeen meillä on aika hyvä puolustus. Mitähän mä oon tähän suunnitelma? Voi tietää, mitä on tullut suunniteltua viime kerralla, mutta sen mä tiedän, että tuot rupeaa kohta tulee barbaaria meidän alueelle, jos emme saada tänne jotain joukkoja joskus. Vieläkö se oli vihanen meille? Juu, refusettu kivasta ripute. Joo, edelleen vihanen. No, hyvä syy olla vihanen totta kai, että mä joskus 1000 vuotta sitten en antanut sulle koko omaisuuttani, vaikka sä pyysit. Se on siis ihan selkeä syy. Hakataan vaan kaikki mettä päreiksi täältä. Karavelli suorittaa taas siellä. Mites meillä oli muuten? Meillähän oli mettää täällä, niin kuin ihan normimettää. Tuli vaan mieleen, että kun täällä on juu, ei se saa mettästä mitään. Me voidaan hakata kaikki normimettäkin pois ja saada siitä vielä työtä. 3 strenaa. Jees, jees. -8, mutta mä en haluais nytten laskea sitä enää. Ja lonkkarihan sieltä jo tulee. Juu, mä annan sulle taas melkein koko omaisuuteni. Selvä. Sillä on chemistry, eli siis se pystyy tekemään fritgeittejä, semmosia paatteja, jotka pystyy tappamaan noin mun paatit aika hyvin, mutta ne ei pysty kuljettamaan joukkoja. Mä näköjään vallattu täältä Korealta tollanen ruutu tosta. Mutta nää kaupungit näyttäis on, okei, toi kaupunki on 48% meidän. Eli sit kun se on 50% tai yli, niin sitten meillä on mahdollisuus saada sinne niin kuin tavallaan revoltti. Eli se kaupungin kansalaiset siellä rupeaa riehuun ja haluaa liittyä meidän maahan. Sitten jos niitä tulee tarpeeksi, niin perkele kattonut tuota. Oi voi voi voi. Meni tähän riflemänit joka kaupunki, mutta mikäs täällä on tilanne? No niin justiis. Toi oli tehtävä. Toi oli pakko tehdä. Sä sait sen siihen valmiiksi ja hakkaappa toi vaikka pois. Niin, siis me ollaan vallattu tällainen ruutu. Niin nyt kun se on meidän aluetta, niin meidän kannattaa ennemmin tehdä siihen portti. Koska sitten jos toi joskus saa se palattua takaisin, niin se ei saa siitä kokonaista leipää ruokaa, vaan se saa siitä vaan vähän sen. Ja sit se joutuu rakentamaan sen siihen uudestaan, eli me hidastetaan vähän sen kehitystä, jos se joskus saa sen takaisin. Ja toisaalta, koska meille siitä ei ole mitään hyötyä, että siinä on toi. Koska me saadaan se sillä fortilla se resurssi siitä myöskin, mutta sinne vaan kaatamme mettään. Työttömiä muuten. Työttömiä myrkkäreitä. Ne tekee 8 plussaa sitten. Hienoa.
No niin, siis mä muutin ton Riflemaniksi, koska se pystyy tappamaan ton. Sitten kun toinen turna tulee kumpaa tahansa ruutuunnoista, niin tää pääsee sinne liikkuu ja se tappaa. Ei pysty vielä tekemään täällä Riflemania kestää niin kauan. Pitää tehdä jotain muuta. Mutta kyllä toi on niinku aika tärkeä tässä kohtaa, että me tehdään joka kaupunkiin Riflemania, niin silloin me ollaan aika vahvoilla voittamaan kaikki sodat. Ainakin siis semmoset meitä vastaan hyökätään. Sellaiset sodat me voitetaan aika hyvin. Sitten. Jos joku meitä vastaan siis hyökkää. Mites sä siihen haluat rakentaa? Siihenkin kottake. Niin se haittaa. Taas on 9 miinusta. Aivan se oli tää paatista, joka halus. Mennä tuon meidän maan läpi. Jos tää lössi menee tohon. Oliks tää se meidän kaupunkipaikka? Siitä saa ainakin saa rapua ja... Ei se huono paikka on. Menköhän nyt siihen sitten. Mutta mun mielestä meidän piti tehdä ainakin tähän. Tai tähän johonkin. Toikin hilli tossa olisi aika hyvä paikka, koska sieltä saa lootmeissiä ja kaikki. Sitten jos tekis tohon toisen, niin se ei pölli juurikaan ton ruutuja. Sitten meillä on tommonen varma saarikaupunki, mitä ei kukaan tuu valtaan ikinä. Koitetaan sellaista. Se on aika vahva. Aika vahva kaupunkipaikka. Siinä on floodplacea ja... lammasta. Niin paljon miinusta. Tää on Porola. Okei. Okay. Caps lock päällä. Kyllä, olen tehnyt... Mikä se on? Pikkukuvaa. Gimpillä tohon Minecraft-videoon, joka on tulossa julkiseksi kohta. En tiedä yhtään, mitä se tarkoittaa siitä näkökulmasta, mistä te katsotte tätä videota. Se on saattanut tulla jo aikoja sitten julkiseksi. Numero 27. Mulla ei ole minkäänlaista aavistusta, että koska mä pystyisin kuvaamaan nää videot, mitä mä nyt aion kuvata. Koska en vaan tiedä. Se on vaan siitä kiinni, että koska netti tuntuu toimivan hyvin, niin sitten lyödään video pyörin. Video, netti. Miinus 19. Rahatilanne. Inflaatio, civic upkeep, city maintenance, unit supply, unit cost. Holy shit! Mihin se nyt niinku menee? Noni, 10. Pankki. No sitten. Ja Riflemania. Mitä se meidän pääkaupunki teki, jos ei ole vielä kysynyt mitään uutta, että mitä mä en pitäisi tehdä koko tämän päivän jakson aikana. Sinne. Pakkaa näitä mettiä pois täältä, niitä ei tarvita. Minä kanssa sieltä, niin kaikki pois. Tää tekee observatorio. Ei, fucking Arabia. Sinä. Eikö tohon mä halusin sen tehdä? Eiks mä? Kysytään settlereiltä, voitko sinä tehdä sen? Kyllä voit, hieno homma. Loistava. Sä meet siihen, sitten sinne tulee myöskin. Ei, toi ja toi. Näin. Sitten nämä loput menee tekemään tohon kaupungin. Ja paatisto siirtyy kotisatamaan, eli about tonne.
Arabia on päässyt tänne. Eli nyt tämä kilpailu näistä hyvistä kaupunkipaikoista todella alkaa. Se on jotenkin taas aivan rupusain paikkaan ton kaupungin, koska sen olisi ehdottomasti kannattanut tehdä se tähän. Mutta... ne nyt on vähän tollasia noin. Ait. Ja sieltä spawnas näköjään Ironiakin. No niin, aika hyvä. Aika hyvä. Saari. Tämä on saari. Mikä on tämän saaren nimi? Kaikkien logiikoiden mukaisesti se on Manhattan. Manhattan-kompleksi. Noin, ja sitten tollanen ja... saatisiko me muuten joskus profeetta? Se olisi ihan kätevä. Mikäs tää sitten on? Tää on mäki. Tämä on mäellä tämä kaupunki. Tämä on... onks meillä joku Hilltown? Okei, okay, se on ihan tylsä sellainen. Mäki Kukkula eli Kuki Mäkkylä. No, missä se? Kuki Mäkkylä. Ja se jopa osaa ääkköset. Kyllä mäkin oon varmaan joskus testannut, mutta... ei voi olla varma. Mitähän sä tekisit? Et tonne. Mennä siihen tollanen. Me ruvetaan tota researchia nimittäin tekemään pikkuhiljaa tässä. Siellä Bangkongi tekee jo korporaatio. Sekään ei oo kauhean hyvän kuulonen juttu. Pyrkkeri. Täällä. Okei. Okay. Onks täällä barat? No niin, hienoa. Saadaan vähän elämää tohonkin kylään sitten. -31. Tarvitaan sitä guardhousea tänne aika hätäse. Vieläkin haluaisi tehdä tohon jotain muuta. Vaikka se on villake jo. Taas tota poweria. Mä ollaan siinä tosi paljon jäljessä todennäköisesti. Come on, hiiri. Ei me olla enää ihan viimeisenä. Ei sekä tietysti ihan hirveästi lohduta. Imprisoned or in any other way destroyed except by the lawful judgment of his peers. Hei, emme oteta tota, koska me saadaan demokratia ja siitä me saadaan universal suffrage and emancipation. Joku sellainen se. Tehdään tuo korporaatio, koska eikö siis tuo demokratia, koska korporaatioita täällä tekee ainakin Bangkongissa, todennäköisesti tulee myymään sitä meille jollain. Se olisi ihan hyvä saada kanssa tietysti. Granaari tehty. Kai me sitten sitä riflemania pyritään tässä. Samoin varmaan täällä. Se on sen verran kova puolustaja meidän maassa, että... yhden mä semmonen tehän. Tuossa vaan kannattaa varoa ton kaupungin kohdalla sitten ton uusimman, että se Arabia ei pääse pölliin meiltä noita ruutuja. Eli siellä täytyy pitää tuota kulttuuria yllä. Mikäs siellä on tilanne? Arabia ei ole vielä laajentunut mihinkään, meillä tekee 2 kulttuuria. Me saadaan... meillä on free speech. Joo. Me saadaan demokratian jälkeen universal suffrage. Oi, nyt se pölli kaaduit. Voi. Mä ei ole yhtään hyvä juttu.
Tää saatiin Carthouse, niin meillä lähti heti tuota miinusta aika paljon pois. Otetaan se Workeri pois sieltä, koska toi ruutu lähti viholliselle justiin. Ja tohon ruutuun. Purova. Vähän niinku Parola, mutta ei sitä päin. Mindtown ja Kukimäkkö. No paska. Mites? Jaili. Se on ihan kätevä tietysti. Pois. Sitten... Kukimäkkylä oli se tämä. Et sä nyt ihan oikeasti siellä tuu mun maahan tummaan läpi, vai tuletko? Kun noi barbaarit on vähän tollasia, että niitä ei niinku kiinnosta noi AI juurikaan, että ne pöllii niiltä kaupungit vaan silloin, kun ne varmasti saa ne. Mutta mun kaupunkeihin ne hyökkää, vaikka mulla olisi mitä puolustajia, sinne tuhoaa kaiken matkalla ja kaiken mitä pystyy. Yrittää tehdä kiusaa mulle, mutta sitten ne ei tee sitä ole AI. Sieltä se tulee meidän maa. Koska meidän maa on helpompi vallata. Hyökkäät joen yli mäelle, jossa on musket meni. Kaataan se nyt siitä pois. Jokos toi meidän rifle mä ei pääse tappaan sitten ton lonkkarin sieltä. Sai hengiltä. 99,8 voimamahdollisuudet ja 9 voimaa jäi jäljelle 14. Joo, missä mitään. Joku ne ruudut muuten lähti meiltä. Ei. 30% Arabia. Meillä menee 3 turnia, että me saadaan tonne, että toi laajenee ton kaupunki. Pitäisköhän tää jo tässä vaiheessa tehdä tää? Ei vielä. Koska tuolla näyttäisi olevan vielä yksi manner. Tuo on alhaalla. Jos katsoo miltä se näyttää. Täällä ei mukaan ole ketään vielä. Mä kattin kyllä sen. Pelkkää lammasta on se vähän hevosia. Tää on semmoista pientä. En mä usko, että meidän kannattaa sinne lähteä hyökkimään. Nyt me aletaan jo viemään tätä ruutua. Ja näköjään täältä saadaan kohta toi teatterikin valmiiksi, kun tää kaatui ton mettä, niin saatiin ekstra työtä siihen kaupunkiin. Bangkongi on kyllä aika vahva tässä pelissä. No ehkä me voidaan tehdä se diili, niin se saa ton saaren tuolta näkyviin, niin se pääsee sitten sinne. Se kuitenkin on meidän kaveri, mun käsittääkseni. Please. Close border, se valittaa niistä rajoista, jotka muuttuu sen takia, että mulla on hyvin tota kulttuuria. Ymmärrän totta kai sen ongelman. Jalapeno. En mä nyt varmaan... Jos tän tekee, niin se ottaa sodan ihan suorilla. Niin varmaan sitä keskimmäisestäkin, mutta... Se on aina ottaa sodan, jos teet. Se on aivan sama mikä valtio, se on aivan sama minkälainen, se kuinka hyvä se on.
se ottaa aina sodan, jos ottaa tuommoisesta sen, mikä aiheuttaa eniten miinusta suhteisiin. Jomama. Täällä on vissiin melkoisen paljon kaupunkeja, koska mä en muista koskaan tehneeni Arabialla noin paljon kaupunkeja, että se tulisi Jamama. Nää vielä niinku kuulostaa järkeviltä. Sitten täällä jossain näitä ihan uusia, yksis ihan ensimmäisiä kaupunkeja. Nää on aika uusia, mutta Jamama. Olkoon sitten Jamama. Siinä. Esturmella saadaan toki laajentumaan tuo kaupunki. Saadaan Forge Maintowniin, voitais tehdä sinne toinen puolustaja. Koska meillä tuntuu olevan täällä aika paljon liikennettä. Toisaalta tuo Olmekkikin voitais käydä valtaamassa. Tää ei riko tota, eikö viitata teemaa ove koneesta. No tehdään siihen maini. Mitäs tää nyt on? Onks täällä muualla joukkoja täällä meidän rajalla tollain? Tosin me tehtiin kyllä just diili, että meillä on B-Street sen kanssa. Indeed. Mitä se oikein mei? Siinä on nyt kottake. Sitten voitais tehdä toi rautakaivos tonne. Taas Clearing Foresti teki meidän pääkaupungille lisää työtä. Joo. Me ollaan näköjään tossa kärjessä. Saadaan tosta vielä keksintökin kohta, niin pysytäänkin varmaan kärjessä. Lighthouse, juu juu. Kyllä kaikki aikanaan, ihmiset, älkää hätää. En siihen halua mitään muuta kuin tie. Mitäs sinä? Tehdään tonne. Tonne tie. Tai siis mennään ensin tekemään sinne safkat ja sitten tehdään tie sieltä. Ruuat tulee muutaman tuhat vuotta myöhässä. Ehtii ehkä mädäntyä. Scientific method. Haluanko mä tehdä scientific methodin nyt? Se obsolettaa monasterin, eli ei voi tehdä enää monasteria ollenkaan. Toisaalta mulla on täällä uudellakin materiaalilla mitään verran. 4,053 tonnia. Käy. It has been said that democracy is the worst form of government, except all the others that have been tried. Siinä oli Winston Churchillilta aika hyvä vuote. Jos kuulitte. Eli otetaan, meillä oli täällä serpdomi. Otetaan enemmän emancipation, koska 100% kasvua noille kottakeille ja hamletille ja villageille, että niistä tulee tauni. Ja sitten universal suffrage, josta saa yhden lisää työtä siitä taunista sitten, jos se on kasvanut tauniksi. Ja täältä saa vielä kaksi lisää rahaa, jos on tauni. Eli tää on aika kova sarja. Sitten täältä vielä joskus saa sitten vähän lisää windmilleistä ja sellaisista. Ja sitten vielä täällähän on tää, että muiden valtioiden kaupungit tulee mussuttaa siitä, että meillä on emancipation ja haluaa sen itsellensä, mutta ne ei voi ottaa sitä vielä, koska ne ei ole keksinyt. Sitä kemistön. Ei, tehdään corporation, se on halvempi. Industrial Eerie. I do not feel obliged to believe that the same God who has endowed us with sense, reason, and intellect
has intended us to forego their use. Eli jotain sen tyyppistä. En ole siis varmaan lukenut totakaan koskaan, että mitä se sanoo siinä, mutta ihan vaan puheesta päättelin, että varmaankin tarkoitti jotain, että jos Jumala on luonut maapallolle jotain tommosia materiaaleja, niin miksei me voitaisiin käyttää niitä, ja puhuttiin lähinnä yritystä. Siinkin tässä vaiheessa. No, otin vaikka sen Universal Suffragin sieltä kanssa. Totta kai. Mä haluun sun kanssa ruveta sotimaan tommosen takia. Ja vielä kun se pyytää jotain, niin on tommoista helppoa, halappaa juttua. Joku pölli sitten meiltä ruu. Pölli meiltä kultakaivoksenkin missä. Ei se koskaan ollutkaan meidän hyvä. Tai huono. Tai hyvä. Tai jotain. Tässä on. Sekä en tiedä, kumpi se nyt on hyvä vai huono. 39 miinusta kärjessä 1100 pistettä. Me ollaan 6 pistettä edellä. Van Kongia, joka on kakkosen. Eli sellainen tilanne, ja no, tästä nyt naputellaan nämä vörkkerit kaatamaan aina vaan uutta mettää tai tekemään jotain louhosta tai kämppiä tai tietä tai kaatamaan mettää tai jotain. Sitten me voidaan lopettaa tämän jakson tähän ja kuvata heti perään uusi, joka tulee sitten seuraavana päivänä tai jonain sitten siitä, kun mä tämän julkaisen joskus viikon päästä tai joskus, kun mä jaksan tai saan aikaiseksi tai jotain. Mutta joo, se on moi.